Ahdistaako tulevaisuus? Polarisaatio, epävarmuus, tuloerot, ilmastonmuutos, levottomuus, digitalisaatio, syrjäytyminen. Tiesitkö, että kirkko luo toivoa yli 9 miljoonalla eurolla vuodessa? Seurakuntavaalit ovat helposti lähestyttävää lähidemokratiaa, jolla on kauaskantoiset vaikutukset. Nyt kaipaamme sinun panostasi. Kansanvalta ei toteudu, jos vain harvat saavat äänensä kuuluviin. Päätä, miten yhteiset varat käytetään. Asetu ehdolle syyskuun 15. päivään mennessä.